Hyvän hyökkäyksen tunnistaminen alkaa olla todella hankalaa. Viestit voivat olla hyvää suomea, ja parhaat yhteydenotot voivat olla sellaisia, joita odottaisit muutenkin tapahtuvan. Esimerkiksi veron palautus tai vaikkapa saapuva paketti. Kyberhygieniavinkkien avulla vältät hyökkäykset, vaikka et niitä tunnistaisikaan. Tehdään välttämisestä rutiinia. Tässä tärkein välttämisvinkki. Älä kirjaudu tuttuun ja tärkeään palveluun heti linkin klikkaamisen jälkeen. Katsotaanpas käytännön esimerkki. Sanotaan, että saat pikaviestinä linkin, joka vie sinut työpaikallesi tärkeään verkkopalveluun. Esimerkiksi sähköpostiin tai verkkojaolle. Jos palvelu ei kysy salasanasi, sitä ei voida varastaa ja voit jatkaa. Toki ole edelleen tarkkana ja seuraa, pyydetäänkö sinulta pian jotain muuta tärkeää tietoa. Jos taas palvelu pyytää sinua tunnistautumaan, pysähdy ja mieti. Oot juuri antamassa salasanan linkin klikkaamisen jälkeen. Mieti, löytäisitkö samat tiedot tästä palvelusta ilman linkkiä. Mene palveluun kirjoittamalla sen osoite selaimeesi, tai vielä parempaa, käytä kirjamerkkiä.